Welcome to the Kuide Tower of Finnish Spring. Enjoy it. Let's go to the tower. I'm Popeye the Sailor Man. I'm Popeye the Sailor Man. I'm going to take it in because I hit my penis. Vaat tonne. Otta noin ja kukkia ja puroa ja onko hyvä puro? Sip! I'm Popeye the Sailor Man, toot. Insect! I need my flame shot. Mä hengitän, älä katso. Näkyykö toi? Näkyy. Ei. Häh? Ei. Eikö näkynyt toi hieno ulko? Joo. Tuu tähän ja höpistä. Here I keep my big wife. My 100 pounder heavy bag. 40 kilos heavy bag. Tällä pidän vaimoa, niin se 45 kilosta säkkiä. Tiedättekö miksi vaimo on nyrkkäsäkkiä parempi kuin vaimo? Do you know why the heavy bag is better than white? You can beat it and you never go to jail. And you can put it in the closet when you are available.
Ja tiedä miksi nyrkkeilysäkki on parempi kuin nainen. Se saa hakkaa vapaasti se voi, ja se voi laittaa kaappia eikä joudu linnaan kun siihen kyllästyy. Annat vielä tuon kontin. Otan vielä. Tätä mä sanoin Touran Anglesen Patriot My Line. Tämä oli Y-linjan tietoajelu. Terve!